Joo, nyt on aikainen aamu Kuopiossa ja lähdetään kohti Göteborgia ja käydään uusi kuorma-auto hakemassa. Ja tuodaan auto Kuopioon ja siitä ruvetaan rakentamaan puuautosta. No niin, eiköhän lähdetä matkaan. Meillä kalusto uusiutuu säännöllisesti noin 4 vuoden välein. Siinä vaiheessa kilometrejä on kertynyt jo sen verran, että vaihto on todettu järkeväksi. Aiemmat kokemukset vaikuttaa aina siihen seuraavan auton valintaan, että tiedämme jo mikä toimii ja mitä haluamme kehittää entisestään. Nyt mennään. Big group is visited for take-off. Kuljettajien mielipiteet on tärkeässä roolissa, että vuosien varrella autojen tyylit ja rakenteet ovatkin vakiintuneet meille tutuiksi ja toimiviksi ratkaisuksi. Lisävarusteita voi valita aika laajasti ja kaikki hyväksi todetut ominaisuudet siirtyvät tietenkin jo myös seuraavaan autoon. Näin kalusto pysyy yhtenäisenä ja autosta toiseen siirtyminen on helppoa, kun varusteet ja käytettävyys ovat lähes samanlaista. Tervetuloa Helsinkiin. Istutaan vielä paikallaan sivuilla kiinnittynä Suomesta mennä samalta tuolta aloin. No niin, nyt ollaan Helsingissä ja nopea vaihto. Göteborgin kone lähtee reilun puolen tunnin päästä ja hyvin ehittää. Kun varusteet on valittu ja kaupat tehty, niin auto siirtyy ajallaan tehtaan linjastolle rakennettavaksi. Normaalistihan auto toimitetaan suoraan lähimmälle Volvo jälleenmyyjälle, mutta tällä kertaa päätimme lähteä hakemaan auton suoraan tehtaalta. Huomenta. Nyt lähdetään Helsingistä Göteborgiin. Lentoaikana on pari tuntia. Ollaan 8 aikaa siellä ja siitä lähdetään sitten taksilla kohti tehdasta. Tiedämme jo etukäteen, että tehtaan sisällä kuvaaminen ei ole sallittua, että auto noudetaan siitä pääoven edestä. Tervetuloa Göteborgiin, jossa paikallinen aika on nyt noin 8. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyöt kiinnitettyinä, kunnes turvavyön merkkivalo saapuu. No niin, nyt ollaan Göteborgissa ja sitten tehtaalle. Hello. Morning. Yep. Niin, että 2007 viimeksi tainnut käydä tällä kentällä, niin ei ihan muistikuvia enää tästä paikasta. Matka tehtaalle kesti noin 20 minuuttia ja matkahan sujuu mukavasti urheilusta keskustellen. Hieman ennen tehdasta tulikin jo testiradat näkyviin ja tiedettiin, että alettiin olla jo lähellä tehdasta. So that is the entrance. Cool. So, Yeah. Thank you. Bye bye. Hyvä, nyt ollaan paikan päällä. Nyt lähdetään hakemaan sitä autoa. Yes. Tänne me varmaan mennään. No niin, nyt tultiin tänne Göteborgin tehtaalle ja odotellaan tässä, että meidän kaveri tulee. Sieltähän tuleekin. hello. Hello. Very welcome to Thank us you. to Volvo Trucks Tuve. Thank you. Thank you. Did you have a nice flight? Yeah, very good. Yeah. Very good. Today the program looks like first we will check the truck, your brand new truck, Yeah. and then we will change to safety shoes and a vest and see all the factory. Yeah, very so good. Yeah. about 11:30 we will have lunch with the director of the factory. So I think it will be nice. Yeah, okay. So again, very welcome. Sitten mentiin. Hyvältä kuulostaa.
Yes. Hej! Då har jag mina 2 gäster här idag från Finland. Det var Antti och Henry. Ja. Yes, Antti there. Yep. And Henry there. So, welcome. Mitenkä nämä menneet? Nuija. Nuija. Kuvaatko? Take this one. So, Yeah. it's okay. Here in this area we always place the trucks who the customers will come with the self-pickup. So here we have mostly they are from Scandinavia who picks up their trucks. But sometimes they come from Eastern Europe. We had one guy from Holland. He picked up his XXL cabin. But once we had one guy who was picking up his new truck, an FMX with blade feathers, no bed, and he was coming from Mongolia. Mongolia. So we'll drive it home. Ah. I think it took maybe 2 weeks. Okay. So it was a hard traveling, I think, a hard journey. So please. Here we have the Finnish Pearl from Antti Tukainen, Finland. Yeah. Your new, it will be a timber truck, yes? Ja, timber truck, kyllä. Yeah. Et siinä on uusi auto nyt. Hyvältä näyttää kyllä, niin kuin pitääkin. Now today we are quite lucky. It's nice weather, Yeah. but it will come again rain. I don't know how it's in Finland. It's been raining 2 weeks. So. Yeah. So how long time does it take to have this customizing for your truck with the timber? It takes about 4 weeks. 4 weeks. Yeah. Yeah, we're not on Okay, the no. rush, so it's enough when it's ready on December. Okay. So And I took off the plastic from the seats, so they are in the side boxes. okay. Yeah. Käydäänpäs kattoo sisältä, miltä tämä näyttää. Uuden auton tuoksu on aina hyvä. Hyvältä vaikuttaa. Tässä on oppimista, kun on nämä näytöt tässä. Kamerapeilit, niin vähän eri kulmassa on nyt nuo näytöt kuin mitä yleensä peileistä katsotaan, niin siinä on vähän oppimista, mutta varmasti hyvä. Next we will come inside, we will place your luggage and then we will change to safety shoes and a vest and then we will see the factory. So I hope you will enjoy. Nyt So, mennään tehtaalle. just open here. So here we have our First one and first one and 2025 years model. yeah. It's a little bit different than the first one. Otetaan tämä. Let's take this one. 28 hevosvoimaa. Vähän vähemmän kuin tuossa uudessa. Here we will meet Diana. She's the spider in the factory. She knows everything. She knows who you will talk with if you have any problems, or she knows everything. She's our most valuable teammate in our company, I think.
So now we change and we will take the tour. Now when we will go through the factory, now it's photography forbidden. Thank you. No nyt on hyvät fiilikset, nyt lähdetään tuonne ja tehtaassa ja siellä ei saa kuvata, niin nyt kamera pois. Yeah, thank you that you have been Thank here you. in our factory, and I hope that you enjoyed this tour that's showing how we work and how the people feel about our brand. Yeah. So I hope you enjoyed. Yeah, we enjoyed very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Tehaskerros käyty ja oli kyllä vaikuttavaa. Tosi hienosti organisoitu tämä systeemi, miten auto rakennetaan. Ja hyvät fiilikset. 3 tuntia kierrettiin siinä ja oli hieno. Nyt laitetaan koekilvet tähän paikalle, niin on lupa ajaa, siirtää tämä Suomeen. Varoittaa, ettei tule naarmuja. Hyvää matkaa Suomeen! Otetaan vähän mapsiäkin, että minnekä päin mentävä. Tukholmaan päin pitäisi lähteä. Hyvin toimii uusi auto. No niin, siitä se matka alkoi nyt. Laitetaan asetukset kuntoon, penkki kohdalle, mukava ajelle. Ratti kohdalle. Ei kun menoksi. Oli kyllä hyvä tehasvierailu, että en ole ennen käynyt. Ja mukava oli nähdä, miten se auto sillä rakentuu. Että siellä ihan rullassa metritavarana on se auto runkomateriaali. Ja sitten se lähtee, ne laittaa se U-palkiksi siinä muotoille ja sitten prässillä reijät, mitä siihen tarvii runkoon ja sitten linjalle sinne. Ja siinä on joka työpisteellä porukkaa, kaikilla on tietävät kyllä tehtävänsä, että mitä tehdään ja koko ajan liikkuu eteenpäin siinä se runko. Ja tosi hieno. 6 tunnissa valmistuu auto siinä. Oli kyllä vaikuttava paikka. Joo, kiitos Robertille tehdasvierailusta, että hyvin esitteli kyllä paikat ja tehtaan johtaja Peter oli sitten meidän syömässä siellä, niin mukava oli tavata. Joo, nyt on ajettu 150 kilometriä tehtaalta ja käytiin tuossa tankilla ja tankki täyttöön, tällä päästään Kuopioon asti. Ollaan kohta Jönköpingissä. Nämä alueet on aika tuttuja, tässä oltiin parikymmentä vuotta sitten ajamassa. Jönköpingin alapuolella myrskytuhoja. Mukavaa ajella näiden tuttujen maisemien ohi pitkästä aikaa. Tästä on vielä 3,5 Tukholman matkaa. Joo, mukavahan tässä on körryytellä Ruotsin läpi, että kuunnellaan ruotsalaista musiikkia ja ajetaan kohti satamaa. Palataan siellä asiaan sitten. Sitten seikkailemaan. Tultiin Tukholmaan tässä. Katsotaan minnekä tää kuorma-autolla mennään. Ihan turistina. Kokeillaan tän vihreä valopalaa, niin silloinhan voi mennä. Nyt nukkumaan ja aamulla matka jatkuu. Pitkä päivä takana, niin hyvät yöunet, niin huomenna mukavaa sitten jatkaa matkaa.
Jees, huomenta vaan. Nyt ollaan check-in on tehty ja nyt päästään laivaa ajamaan. Lähdetään Suomeen. Nyt päästään laivaan. Laitetaanhan tämä lautta-asentoon ja sitten päästäänkin ylös. Nyt lähestyy. Joo, soitetaanpas Koros Mikolle tuosta, niin Mikko on toinen kuljettajista, joka saa tuon uuden auton käyttöön. Niin... Päivää. Mitenkä satamassa mennään? No mikä täällä? Koivuja lusikoja ees taas. Joo. Katsottiin tuossa äsken päiväohjelmaa laivalle, niin kyllä siellä pingot ja päivätanssit kuule löytyy. Niin tää Henkon kanssa lähtee käymään pingossa. Niin. Ilman muuta, se on mukavaa. Se pingo, se on aina perus, kun itekin just niin kuin laivalla on, niin se pingo on aina mentävää. Kyllä, joulukinkut hakemaan sitä, vai mitä sieltä voi voittaa? Vanhoja autoja, nää on hyviä. Kengät jalassa ei saanut olla USR-kassa. Niin, ei saa olla kengät jalassa eikä sotkeesti. Joo. Eikö se näin ollut? Näin se on. Pitää yrittää Henkkaa vähän toppuutella, kun meinaa heti sotkea tuon uuden auton. Niin, joo, ei perkele pistät se muuten kyytiin sinne rungon päälle loppumatkaksi, jos mennään sotkemaan. Kyllä. Täällä ei tuu kun vähän vaan vettä, niin siellä on mukava olla. Niin jo. Seisoo siinä kopin takana, niin eihän siinä kastu no edes. niin eihän siinä kastu kyllä, se on totta. Niin siihen sitten. Joo, minä aloitan sen siihen, jos ei oo kunnolla. Näin on. Jes, lauttamatka on ohi ja hyvän iskelmämusiikin ja pingon parissa meni lauttamatka meille. Kello on vähän 7. Ollaan Turussa ja lähdetään kohta Kuopioon ajamaan. Pitkä matka vielä sinne. Terve. Vieläkö sitä ajossa ollaan? Vielä, sitä nyt vähän aikaa. Kyllä. Käyt olla sinäkin vielä tulossa. Joo, täältäpä ollaan tulossa niin Henkan kanssa. Kohta Suonenjoella loppukiriin vielä tässä ajateltiin soitella, kysellä kuulumisia ja ilmoitella, että auto on tulossa täältä. Niin joo. Volvolleko se nyt menee vai? Joo, Volvolle mennään seuraavaksi. Vielä on rakentamista. On siinä vielä hetki sitten mennä. Niin on. Henkka on sotkenut tätä autoa jo täällä, mutta pitää siivota kohta. Eikö sitä pidä kojelavalla olla kaikkea tingeltangeli? No ei täällä. Pitää joku nalle tulla se nalle on aina. Niin se on. Niin Markullakin on nalle nykyään kyyvissä. No niin. Ja minä semmosen kissan nalle. Joo. Hyvä. Ei kun turvallista matkaa. Kuin myös. Hyvä. No niin. Moro. No niin, eka tonni tuli täytteen autoon. Göteborgin Volvolta Kuopion lentokentälle 1000 kilometriä. Ajetaan tänne kentälle, kun henkilöauto on meillä täällä. Käydään se nyt hakemassa poikki. Nyt ollaan Kuopiossa ja seuraavaksi auto menee Volvolle. Siellä laitetaan sähköjä. Sitten sähköt kun on tehty, ne ehkä laittaa lisää pitkätkin ja muuta härpäkettä tuonne ja sen jälkeen päällerakenteet. Jees, talvi on tullut Kuopioon ja nyt lähdetään katsoa, että millä mallilla se auton varustelu. Että täällä Volvolla tekevät sähköjä siihen ja sitten lähdetään viemään se sinne Pohjanmaalle. Käy vähän katsomassa. Täällä on nyt sähköjä tehty, täällä on kojelauvat auki vielä jonkin verran ja nappeja on tullut tänne lisää. Tänne on laitettu tuonne kärriin meneviä akselin nousun napit ja painatuksia ja ulosoton napit ja
hiekottimen napit, kaikki mahdollinen mitä tarvii oikeassa järjestyksessä on. Ja tässä se valmistuu. Nyt asentoja on tuolla ulkopuolella, laittaa tuonne sähköjä tuonne taaksepäin. Ja pikkuhiljaa valmistuu. No niin, siitä lähtee Tukiaisen projekti maanantaina käyntiin, eli rungon maalausta ja Peltolan Mika tuloo siihen heittämähän vähän lakeeria kylän puolelle ja tämä videoiden kuvaaminen ja sisällön tuottaminen onkin aivan ylivoimaisesti vaikein homma tässä koko projektissa, mutta koitetaan vähän kuvailla tekemisiä ja katsotaan mitä saadaan aikaan. Nyt saa Peltolakin Norinkylän ala-asteaikaisen näytelmäkerhon opit kaivaa. Kaivaa takataskusta ja heittää läpyskää. Joo. On outo tilanne, tällainen läpyskää heitto suoraan kameralle. Joo, mutta on tässä hyvä puoli, että kun oikein vääntää Pohjanmaan murretta, niin eihän ne kalakukot edes ymmärrä mitä me puhutaan. Se menee niin mahdottomaksi. Ei kai siinä mitään. Vähän peittelyjä ja sitten velliä selkään. Joo, tänään se siitä lähtee muuttumaan eri väriseksi. Asia kunnossa. Katilakin on odottanut niinku kuuta nousevaa, että pääsis vähän videolle. Joka päivä kysynyt, että joko pian. Eikös sen. Pakko ottaa matskua, kun mä oon jättänyt tämän homman tekemättä ja nythän tämä näyttää jo puuautolta, kun on yksi pankka paikalla. Hyvä, että sullekin jotain löytyy tästä. Se on huippu. On. Sehän näyttää aivan puuautolta, kun on pankat kiinni. Ei Ville, mitään hätää, tunnin päästä katsastus. Selvä. Onko Terolla mikä viilis, että lentääkö öljy, kun päästään pian kokeilemaan? Aina. Niin kertahan se olisi ensimmäinen. Ei lentää. Mä tuun tänne sua vähän auttamaan tämän kameran kanssa, niin kun meillä oli nyt kiirus, niin mäkin osallistun. Saatana, kun on niin hankala kuvata, kun on kahvikuppi kädessä, niin terve! Terve. Täällä se vain valmistuu, aivan itsellänsä. Tulin Tero sua taas auttamaan tänne. No niin, hyvä. Mikä homma? Mikä tilanne? No mä teen enää tuntia tässä vain. Ei! Joo. Joo, älä anna mun häiritä millään lailla. Niin. Ei oo. Täällä meidän mittava. Tällä ei ollut sitä paikkaa, että sitten se joudut pienen semmosen neuvottelun käymään varmaan katsastusmiehen. Oi! Se on mun bravuuri. Kato, täällä on testilaboratorio ajettu jo asemiin. Surautetaanko pian pumppu päälle? No se on. Oikeastaan tuo niputetaan niin pumppu päälle ja kulmat nousulle ja... Niin on. Ja suojaan. Niin. Katsotaan mistä murahtaa. No se. Ei ainakaan aivan maana.
No niin, nyt ollaan autoa noutamassa täältä Jalasjärveltä ja nyt on siinä pisteessä, että päällirakenteet on laitettu ja loppitulos näyttää hyvälle. Pitäisikö meidän kierrättää vähän autoja kahta? Kierretään pois. Joo, tähän versioon tuli kiinteä nosturinteline ja ollut meillä käytössä jo yli 10 vuotta kiinteillä ja on todettu hyväksi. Paljon lastausta ja lauhdutin tuli tähän autoon. Meillä on ollut nyt monessa autossa nyt lauhduttimet ja paljon lastausta, niin ei öljyt kiehu kesäheltillä, kun terminaaleja niin puretaan uittovarastoja ja junan lastausta. Se on todettu nosturia säästäväksi asiaksi. Mitenkäs päädirehtööri näkee niin minkälainen projekti oli tässä kysymyksessä? No, kyllä se mun mielestä on aika onnistunut ja ne asiat on täytetty, mitä on pyydetty ja haluttu. Että mun mielestä on ihan hyvin kyllä onnistuttu. Joo. Ei ole mun mielestä oikein. Se sujuu kaikkea vaan hyvin, ettei ole tullut mitään takaiskuja. Niin. Ja nopea oli tasan 3 viikkoa sitten auto tuotiin ja nyt se on valmis. Niin. Asiakas on tyytyväinen toimituksen nopeuteen. Joo. Ja oli kuitenkin rungon maalausta ja kuivaimen siirtoa ja tällaista ehkä vähän ylimääräistä hommaa sitten kuitenkin. Joo, vielä vähän lisätyönä siinä. Silti pysyy hienosti aikataulussa. Tämä vaihe on nyt suoritettu ja sitten lähdetään Iisalmeen nosturiasennukselle ja siitä vielä sitten Volvon kautta viimeiset valot laitetaan ja tämä muuten selvä. Ei muuta kuin pinolle. Pinolle. Minä olen Tomi Hartikainen Heppek Oy:stä ja seuraavassa asennetaan uusi puutavaranosturi puutavara-aalto. Ensimmäisenä tosiaan se nostetaan kiinni tuohon aaltoon ja sitten ruvetaan kytkemään hydrauliikkasi ja sähköt. Noin. Seuraavassa asetetaan kiinnityspultit ja kiristetään ne tiukalle. Semmonen on seuraava työvaihe. Että tämmösiä on mukava tämmösiä uusia nostureita uusiin autoihin. Tässä mitataan tämä, että se on keskellä tätä autoa tämä nosturi. Näin. Tänne laitetaan tämmönen tuki tänne, että asettuu paremmin tämä nosturi sitten paikalleen tuohon telineeseen. Noin. Eli tässä mitataan vielä tämä, että tämä nosturi on niinku keskellä tätä aattoa, tätä telinettä. Kyllä, ei muuta kuin kiinni. Sitten tullaan vielä tämmöiset suojakupit tähän paikalle. Mutterin suoja. No sitten otetaan tämä siltanosturi nostin poikkeen tästä. Tullaan vähän valloakin nyt tähän. Nyt mitataan tuon pumpun virtaukset, että ne on oikein tuolle nosturille. Ja tarkastetaan sitten, millä kierroksilla sitä sitten pyöritetään. Ja aato voi laittaa nyt käyntiin. Ja kytketään mittarit paikalle. No niin, nyt pistetään auto käyntiin ja ruvetaan mittailemaan paineet kohille. Nosturista, ei kuljettajasta. Joo, eli tästä voi säätää sitten niitä kierroksia sopivalle, että virtaus saadaan oikeesti tuonne pumpuun. Eli tällä hetkellä on 124 litraa noin tuo pumpun tuotto. Nosturiin pitäisi saada virtausta 170 litraa minuutissa öljyä. Ja nyt katsotaan millä kierroksilla se saadaan aikaiseksi. Tästä aletaan nostamaan kierroksia sitten ja samalla tarkkaillaan täältä. Noin.
Tässä alkaisi olla nyt kohillaan moottorikierrokset. Seuraavaksi laitetaan nyt kaikki letkut paikalle ja kytketään sähköt. Ja sen jälkeen päästään testaamaan nosturia. Eli tässä on paljon letkuja tässä seinällä, niin aina uudessa nosturissa se on kiinnitetty tuonne kääntäjän alapuolelle. Näin. Ja on se aina irrottanut ja nostanut seinälle. Voi laskea montako konetta on asennettu tässä. Tietysti se ensin mitataan sopiva mitta. Sitten valitaan oikeanlainen letku siihen. Valitaan oikeanlaiset päät siihen. Päät kun on valittu, niin sitten vaan aletaan näitä laittamaan paikalleen ja puristetaan holokki oikeeseen mittaan. Joo, ensimmäinen letku on valmis. Vielä muutama letku ja sitten testailemme. Joo, eli hydrauliikka on kytketty ja nyt laitetaan sähköt. Eli nyt testataan ensin nämä alalohkon toiminnat. Kyllä toimii ihan niin kuin pitääkin. Eli joo, nyt testataan sitten näitä yläliikkeitä, että nosturi muuten toimii. Tappi kiinni. Hyvä. Nyt kun on koura ja riipuke kiinni, niin nyt tässä ei ole muuta kuin letkujen asennus tähän. Esivalmisteluja on tehty tähän vaaka asennettu ennen kuin tämä nosturi tuli asennukseen ja ilmastointilaite. Eli rasva on joka tapissa tässä nosturissa, mutta tähän lähtöhuoltoon kuuluu koko koneen voitelu. Seuraavaksi lähdetään ulos testailemaan tätä nosturia. Ja tehdään siellä kaikki testit, mitä sille pitää tehdä, ja koekäytetään sitä. Joo, nosturi on nyt valmis luovutettavassa asiakkaalle. Vielä on dokumentit täytettävä ja semmoset. Kaikki meni hyvin. Kyllä. Asennuksen osalta. Kyllä. Kaikki Vanhan on mallin, niin kuin juuri näin. Junan vessa tämä homma täällä. Kiitoksia. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. No niin, nyt on tämä työvaihe alkaa olla taputeltu, eli nosturi on pistetty autoon kiinni ja tästä lähdetään sitten Kuopion Volvolle viiä auto. Siellä viimeiset sähkötyöt, vähän valohommia ja teippaukset ja aletaan pikkuhiljaa olemaan siinä pisteessä, että ruvetaan opettelemaan autoa raakaan työntekoon. Nyt ollaan Kuopion Volvolla ja 22. joulukuuta on maanantai ja tässä viimeisiä juttuja laitellaan autoon ja pääsee Riitta iltavuoroon sitten töihin. Joo, Riitta ja Mikko on tuosta vanhasta autosta ottanut kaikki kamppeet pois, mitä tähän uuteen siirretään. Ja ketjut ja tietokone ja työkalut ja kaikki mahdolliset härpäkkeet ja ne laitetaan sitten tähän uuteen autoon. Niin kohtahan se tuolta Mikko tullo ja se sitten sanoo, että no ei tätä ja nostaa tavaroita poikkeen sieltä. Minä olen tunnettu Kassi Alma tässä firmassa, niin mulla on tätä tavaraa. No onko se siellä se toimistopussi on siinä? Ei ole, kun nämä on meidän tavaroita. Hän on sitä tähän mahtumaan. Kyllä. Ei siellä ole paljon mitään. No, nämä on niinku kaikki tarpeeksi. Joo, nyt on Ruotsista tulon jälkeen, niin tänne on teipit laitettu autoon ja sitten on tullut ERT-rakenteelta päällirakenteet, sermi. Tämä varustelussa on laitettu myös siekottimet tähän ja talvella tosi hyvä juttu. Ei tarvi ketjuttaa ihan niin paljon. Turvallisuusseikka. Kuormavälineitä pankot, Forest King airot tähän ja sitten nosturiasennus tehtiin Iisalmessa Hartikaisen Tompalla. No niin, tässä on vähän turvallisuutta, on hyvät
askelmat ja kaide laitettu tuohon ja sitten nosturin kun noustaan, niin on askelma laitettu tuohon, että hyvä kiivetä tänne nosturin kyyttiin. Nosturi on sama kuin edellisessä autossa. Epsiloni 17 tonnimetri L-kone, hydraulisesti esiohjattu. Hyvältä vaikuttaa kyllä. Tätä on mietitty paljon, mikä tonnimetrin nosturi olisi paras ja nyt on päädytty tähän 17 tonnimetriin. Meillä on paljon lastaamista, niin vähän järempi kone ja voimaa riittää ja kestää paremmin. Se on just tuo lastausmäärä, että jos hieman vähemmän on lastaamista, niin 12 tonnimetrin konekin on tosi hyvä kone kyllä. Se on vähän kepeämpi sitten, mutta se on just punnittava niitä, että minkä verran on lastaamista ja mitä koneelta vaaditaan. Salakuljetuslokero on tuolla, niin lonkero täyteen. Joo, tässä on nyt poikkeuksena tässä päällirakenteessa, niin tässä ei ole poikkipalkkeja, niin täällä on hyvä tila täällä alhaalla. Ja Apurumon sisäpuolella ei ole poikkipalkkeja. Mahtuu korjaamaankin aika hyvin tuolta sitten. Hyvät fiilikset, hyvältä näyttää. Tää on eka ERT-rakenteen päällirakenne tässä ja hyvältä näyttää kyllä. Joo, kävin nosturiasennuksen jälkeen vaakalla ja tämä oli tyhjäpaino aika hyvä, että pikkasen kevyempi kuin edellisessä autossa. Tosi hyvä. No mikä sitten? Kyllähän se aina mukavaa uudella ruveta töitä tekemään. Niin. Kunhan pääsee nyt ensin koeajolle ja testaa, että miltä se tuntuu. Huomennahan se selviää päivän mittaan. Kyllähän tässä jonkunmoinen homma on, johan tää 10 aloitettiin ja kauankohan tässä on liian jo oltu. 6 tuntia. Sitten mitä ei ole, niin tuolta käydään täydentämässä. Kyllä. Kato, oot ennenkin käynyt, kun löivät niin oikein paikan. No nyt tultiin vähän hakemaan täydennystä uuteen rasiaan ja sit samalla vähän noita ilmaliittimiä tarvitaan ja vähän sähköliittimiä ja sun muita, että pärjätään, jos tulee pieniä sähkökatkoja. No tuollahan on nimittäin näitä. Sitten ihan väärässä osastossa. Katon tonne sekaosastoon. Niin, silloin tulomatkalla soiteltiin ja sanoin, että pehmolelu pitäisi saada sinne autoon, niin tämmönen kissa-pehmolelu on nyt. Niin Joku. Tämän nimi on Joku. Joku, no niin. Mulla on se Joku siellä mökillä. Joo. No ihana, hieno. Kyllä. Ja Mikko ei sitten tätä saa heittää pois. Ei, Mikko heitetään pois, jos se heittää tuon pois. Kato, miten netin kisumnaansa. Kato. Tämä on tässä näin. Mirri keskelle lasia. Keskelle lasia. Viimeiset loppusilaukset, niin sitten kehtaa lähteä liikenteeseen. Jotkut jo sotkenut tää ennen kuin ajoon edes päästykään. Ja nyt ei ole kameramies pistänyt sotkuun tätä, vaikka vähän Ruotsin reissulla olivattekin, mutta nyt on jotkut muut. Suottaa olla noin päällikötkin vähän sotket. En mä näin kotona, mutta auto. Nyt tullaan äkkiä kuormat. Ei poikaset pärjää mulle. Auton valmistaminen on pitkä prosessi aina tilauksesta valmiiseen kokonaisuuteen. Matkan varrella tarvitaan monia osaajia ja lukemattomia vaiheita ennen kuin auto on juuri siinä kunnossa, että sillä voidaan lähteä pinolle. On hienoa ajatella, miten monen ihmisen työ ja ammattitaito näkyy lopputuloksessa.